SAFCON Finnish Open 2015, semifinal match, Mr. Karim Elhammani against Mr. Rafael Kandra. Best of five games, Kandra to serve, love all. SAFCON Finnish Open 2015, semifinal match. Mr. Rafael Kandra in yellow jersey and Mr. Karim Elhammami in black jersey. Mr. Kandra is number two seeded in the tournament and in a black shirt Mr. Yes, Elhammami unseeded. Love all. Mr. Elhammami won his first match in Tuesday. Qualification first round, Jami Aijanen, three love. Next round, qualification fifth seeded Ashley Davis, 3-2, and cut himself to the main draw. In main draw, Elhammami won number seven seeded Geoffrey Thurmond from France and got himself to the quarterfinals. Yesterday he played against number three seeded Stephen Finitis. Hand out, one all. Amazing tournament for Elhammami. Mr. Kandra, number two seeded. And has played solid game through our tournament. First opponent were qualifier Mohamed El Kavarhi from Egypt. Down. And yesterday down. He beat Peter Creed from Wales. 2-1. Ja tervetuloa suomalaisen yleisölle myös SAFCON Finnish Open 2015 turnauksen semifinaalivaiheeseen. 3-1. Keltaisessa paidassa Rafael Kandra, kisan kakkossijoitettu. Ja mustassa paidassa jo tiistaina karsintojen ensimmäiseltä kierrokselta tänne asti päässyt Karim Elhammami. Katsotaan miten semifinaaleissa nuo kaksi ylimääräistä ottelua rupeaa painamaan. Stellaan rupeaa yleisö saapumaan. 3-1. Selkeästi eniten yleisöä turnausviikon aikana tällä hetkellä. Markkerina tänään Lauri Lallu Valtola ja refereenä Jarmo Karjala. Selostuksesta vastaa Markku Olkkonen. Sitten takaisin peliin. Nyt Hammamine syöttämään pallo liikenteessä tilanteessa 2-3. Takakentältä asti lähtee Kandra yrittämään pudotusta eteen. Hammami on tässä viikon aikana osoittanut erittäin nopeaa jalkaa ja helposti saa tuon lyönnin haettua. Elhammami siis pieni kokoinen, mutta jalka liikkuu kyllä huimasti. Kuten näette, eri kätisiä pelaajat, Kandra siis vasen kätinen ja Elhammami oikea kätinen. Squash on kuitenkin sellainen laji, että tuossa ei niin suurta väliä ole. Pelaajat ovat erittäin vahvoja myös rystypuolelta. Down. 5-2.
Sitten erittäin hyvin saa Kandra lyöntinsä tuonne takakulmaan, mutta Hammami hakee tuonkin. Sitten Kandra hämää tuolla pikku postilla. 6-2. Ja Ella Hammami lähtee väärään suuntaan. You can also follow us through Twitter at SFO Squash. 7-2. Two semifinals today and the final tomorrow. 8-2. Sitten hieman tuuriakin käy Kandralla tuossa pallossa. Nyt eräpallossa jo Kandra. Hammami hieman ponneton näissä viimeisissä erissä. Ei hukkaa energiaa enää tähän ensimmäiseen erään. Mr. Kandra leads, one game to love. Second game. Love all. Ja näin semifinaalin toinen erä alkuun. One love. Kandra syöttää, tuo ensimmäisen erän loppu meni helpohkosti. Ella Hammami näki, että nyt on noin 6 pisteen etumatka, ja hän selkeästi säästi energiat tähän toiseen erään. Harvinainen päätös. Toivottavasti ei Ella Hammamilla ole taustalla loukkaantumista. Sen kuitenkin tiedämme, että hänellä on 2 ottelua enemmän alla, koska osallistui jo karsintaan tiistaina. Kandran peliurakka alkanut vasta pääsarjan ensimmäiseltä kierrokselta torstaina. Safkor Finnish Open juhlii tänä vuonna 25-vuotista taivaltaan. Olemme siis maailman perinteikkäin yhtäjaksoisesti järjestetty turnaus. 4. kertaa ottelut on tuotu tänne. Kauppakeskustellaan rakennetulle kokolasi kentälle. Ja kuten näette ruudun ulkopuolelta, ihmiset tekevät lauantaiostoksiaan ja pääsevät seuraamaan tätä hienoa lajia. Mitä sanoo tuomari? One all. Ei lettiä. Mielestäni aivan oikea ratkaisu. Kandra lähtee alun alkaen tuohon harhautukseen mukaan ja törmäys väärästä suunnasta. Ella Hammamin harhautus onnistuu.
And out 2-1. Tuli sieluisena pelaajana Hammami kunnostautunut turnausviikon aikana monta kertaa. On ollut asiaa tuomarille. Tuo ei ole haitanut kuitenkaan tuloksellisesti peliesityksiä. Murskaavasti edennyt karsintojen kautta aina semifinaaleihin asti. Katsotaan kumpi lähtee tässä pallossa ensin hyökkäämään. Kuten sanottu jo aiemmin, viikonlaskuas on sellainen laji, että harvoin yhdellä hyvälläkään lyönnillä onnistutaan pistettä metsästämään, vaan vastustajaa joudutaan viemään huonoon tasapainoon hyvin onnistuneen lyöntikombinaation kautta, ja tuota kautta pistesaalis kertyy. Sitten helppo virhe El Hammamille. And out 3-2. Pallo oli korkealla, mutta hän yrittää saada laakkapalloa tuonne kämmen takakulmaan. Arvioi korkeuden hieman väärin ja pallo peltiin. Heille, jotka eivät squashia niin usein seuraa, kerrottakoon tuosta kentästä. Elikkä syöttö tapahtuu vasemmalta tai oikealta puolelta tuosta pienestä ruudusta. Aina etuseinän keskellä olevan viivan yli vastakkaiseen takakenttä neljännekseen. Syötön jälkeen sekä lattiassa että seinän keskellä oleva raja menettää merkityksensä ja pelataan ainoastaan seinän yläreunassa olevan rajan alapuolella sekä tuon mainospelin päällä olevan alaviivan yläpuolella. Pelaaja siis tarkoituksenaan osua etuseinään omalla lyöntivuorollaan, ja pallo saa lyöntivuoron aikana pompata lattiaan kerran, taikka pallo voidaan ottaa myös suoraan ilmasta. Sivuseiniä saa käyttää aivan halutulla tavalla hyväksensä, mutta pallo siis pitää saada tuonne etuseinään. Down. Sitten takakentältä asti Kandra yrittää harhauttaa 5-4. Stopparilla El Hammamia. Tuonne riskialtis lyönti ja tällä kertaa se jääkin peltiin. And out 5-5. Tämän ottelun toinen erä on ollut ensimmäistä erää tasaisempi. Nyt siis tasan viisi tilanteessa Kandran syöttämä pallo liikenteeseen. Livestreaminghän on siis seurattu jo yli 70 eri maasta. Kiitoksia. We have had spectators in live streaming in over 70 different countries. Thank you. The other semi-final in hand out 6-6. 4:30 p.m. We have a slight break between the semi-finals.
Hammami on mukana pelissä. Tuo ensimmäinen erä jostain syystä meni hieman helpohkon nopeasti Kantralle. Yes, let. Six all. Six all. Ja sitten Ella Hammami hieman hämääntyy tuosta Kantran lyönnistä ja ei saa helpokkaa crossia enää palautettua. Sitten loblyönti Elhammamilta, eli loblyönnin tarkoituksena on saada pelistä tempo hetkellisesti nollaan, nostaa pallo tuonne korkealle. Usein lob on puolustuslyönti, mutta tällä kertaa Elhammami osuu tuonne takanikkiin ja pallo ei pomppaa ollenkaan. Eight, seven. Elhammami johtoon tässä erässä tuulettaa melko paljon tuota 8-7 lyöntiään. Nyt vielä 3 pistettä erää voittoon. Kassissa siis joka pallosta piste. Voitto erässä vaatii 11 pistettä ja otteluvoitto puolestaan 3 erää. Tärkeitä palloja molempien pelaajien kannalta ja varsinkin tämä toinen erä on monesti sanottu olevan se ottelun tärkein erä. Eli etenet joko 2-0 erissä johtoon tai sitten saat tasoitettua tilanteeksi 1-1. Nyt siis tilanne 8-8. Yes, let. Eight all. Mami jää katsomaan tuomaria, miksi ei tule pistettä. Hän olisi mielestään saanut tuosta voittavan lyönnin lyötyä, mutta nyt mennään uusinta pallolla. Eight all. Yes, let. Eight all. Elhammami jälleen kyselee strokin perään. Hän olisi omasta mielestään tuosta voittavan lyönnin pystynyt lyömään. Letillä mennään jälleen. Pallo siis pelataan uudelleen aina, jos se on vaara, että joko pallo tai maila osuu vastustajaan. Spasissa siis herrasmies pelistä kyse.
kentän kautta lähdetään hakemaan hyökkäyspaikkaa. Nyt vältetään helppoja virheitä. Molemmilla pelaajilla siis erävoitto on vielä 3 pistettä matkaa ja varmasti ei haluta vastustajalle antaa yhtään enempää helpolla virheellä. Yes, let. Aivan oikea päätös, mutta Kandra rupeaa jo hieman hermoilemaan tuossa, kun Elhammamille ei meinaa tuomiot kelvata. Tumma veri hieman kuohahtaa, mutta mielestäni aivan oikeita ratkaisuja tuomarilta. Yes, let, eight all. Paineet ovat kuitenkin kovat tuloksellisesti jo tässä semifinaalivaiheessa ja jokaisesta yksittäisestä pallosta halutaan etua itselleen. Aivan oikein oli minun mielestä tuo tuomio turhaan. Elhammami nostelee käsiään. Hän vain sekoittaa omaa peliään protestoimalla. Kyselee vielä, oliko pallo yli. Nyt kannattaisi Elhammamin keskittyä tuohon omaan tekemiseen. Ja Kandralta jalkojen välistä tullut lyönti. Kandra hits between his legs and wins the ball. Välistä lyöntejä esitellyt tässä turnauksessa myös Mirko Muukkonen ja Steven Finitsis. Nyt ei pelissä ole tempoa nimeksikään, vältellään virheitä, mutta olen varma, että ottelun loppupuolella, mitä pidemmälle peli etenee, niin tempo kasvaa. Yes, let, eight all. Mr. Hammami, you must go for the ball. Mr. Hammami, you must go for the ball. Ei tol. Elhammami sitä mieltä, että Kandran tulisi väistää vähemmän, anteeksi enemmän tuossa Elhammamin lyöntivuorolla. Se on osittain oikein, mutta let pallo tästä tilanteesta. Kandra ei ratkaisevasti kuitenkaan ollut tiellä. Yes, let, ei tol. Siinäkin Elhammami yrittää vaikuttaa tuomarin päätökseen tuolla huudollaan, mutta selkeästi tietää itsekin, että kyllä sieltä letti on tulossa. Hyvä pudotus Kandralta tuonne kämmenen etukulmaan. Ja sitten helppo virhe Hammamilta kämmen etunurkassa. 9-8. Pitkään pelattiin 8-8 tilanteessa. Nyt kuitenkin Kandra saalistaa seuraavan pisteen.
Hän on yhden pisteen päässä eräpallosta. Tärkeitä palloja molempien pelaajien kannalta. Ja nyt hyvin Hammami saa lyöntinsä tuonne syöttöruudun taakse. On hyökkäyspaikka Elhammamilla, on kuitenkin kesuyritys. Yes, let. 9-8, left side. Elhammami saa olla tuohonkin, tuomi on kyllä tyytyväinen. Erittäin huono yritys häneltä tuonne ja sieltä Kandra saa vastastopparin hyväksi. Ei olisi ollut huutava vääryys, yes, nollettikään tuosta. You're on the way. Yeah. 9-8. Ball. Lay on please, Mr. Kandra. Samaan aikaan hän pelataan Marskin pulttikappia tuolla Sportforumilla tuosta tulokset Tournament Softwareissa. On keskinkertainen tässä pelissä nytten ainakin eilisiin otteluiden perusteella. Kandran eilinenkin peli oli suurempi tempoinen. Paineet vaikuttavat varmasti tuohon omalta osaltaan ja ei haluta virhettä tehdä. Sitten Elhammami onnistuu erittäin hyvin liimaamaan pallon tuonne rystysivuseinään. 9-9. Ja sieltä piste. Tasan 9 tilanne. Tämän pallon voittaja siis pääsee eräpalloon tässä tärkeimmässä toisessa yes, erässä. 9-0. Jotenkin tuntuu, että tässä eräs ollut ja koko pelissä erittäin paljon tilanteita. Jokainen piste on siis tärkeä. And out. 10-9. Game ball. Sitten Kandralle eräpallo. Tämä on ollut pitkä erä ja Kandra, jos tämän vie, siirtyy jo 2-0 johtoon.
Nyt pääsee El Hammami hyökkäyspaikkaan. Ei kuitenkaan onnistu tuota käyttämään hyväkseen. Pallo jää metrin sivuseinästä. Sitten Kandra hyökkää rysty stopparilla. Mitä sanoo tuomari? Stroke to Kandra. Stroke to Kandra. Game. 11-9. 2 minutes. Stroke ja Kandralle toinen erä. Kandra leads 2-0. Third game. Lavol. Softcore Finnish Open semifinaali. Kolmatta erää mennään. Rafael Kandra keltaisessa paidassa. One love. Johtaa ottelua 2-0. Kandra siis kilpailun kakkos sijoitettu. Ja Kari Mielä Hammami mustassa paidassa sijoittamaton ja edennyt vakuuttavasti aina karsintoin ensimmäiseltä kierrokselta asti tänne semifinaaliin. Nyt on El Hammaminkin hieman avattava tuota peliään otettava pallo pallolta hieman suurempaa riskiä, koska yhteenkään erämenetykseen ei ole enää varaa, muuten Kandra etenee. Three left, left side. 2015 vuoden finaaliin. Hand out. 1-3. Tärkeä piste El Hammamille, katkaisaan näin Kandran pisteputki ja oma pistetili auki. Yes, let. 1-3. Vaikka tuo näyttää jopa pisteeltä, siinä Kandra joutuu kääntämään vartaloasemansa ympäri ja siitä ei pistettä tule, pallo pelataan uudelleen. Loistavaa liikkumista Kandralta tuossa olisi. Huonoa itseluottamusta poteva pelaaja. Stroke to Kandra, hand out, 4-1. Myös pyytänyt letin, mutta seuraavaksi ei kahta sanaa siitä piste. Stop.
Hand out. 2-4. Tärkeä piste Karimeelle Hammamille. Kaventaa tilanteeksi 2-4. Ei mielestäni Hammamilla vielä kuitenkaan jalka ole alkanut suuremmin painaa, vaikka kaksi ottelua hänellä kantraa enemmän alla. Nyt on tilaisuus, missä pitää iskeä. Sieltä Kantra nostaa loblyönin ja pudottaa tempotason hetkellisesti alas. Samoin tekee El Hammami. Takakentän kautta haetaan itselleen hyökkäyspaikkaa. Sitten El Hammami hyökkää tuonne rystyetukulmaan, saa Kantran erittäin huonoon asemaan, mutta sitten helppo virhe pellistä. Siinä El Hammami oli jo pelannut Kantran ulos pelistä, mutta hölmöilee itse. Sitten puolestaan Kantra hyökkää ja Hammami liimaa puolestaan nyt kämmen etuseinään tuon pallon. Loistavasti pelattu El Hammamilta. Sitten onnistuu hyvin Kantralla tuo lyönti. Hand out. 6-3. Hieman tuuriakin, kun noin syvällä osuu tuohon nikkiin. Normaali lyönti. Maali siis tuossa syöttöruudun takarajalla. Seitsemän kolme. Ainoastaan 4 pistettä erottaa Kantran Finnish Open -finaalista. Sitten jää erittäin paljon vajaaksi El Hammamin loblyönti. Kantra hienoisessa johdossa tätä palloa ja sitten taas helppo virhe El Hammamilla. Kyllä nyt näyttää siltä, että selkäranka on poikki. Kantra on vääjäämättä etenemässä kohti tämän vuoden finaalia ja onnistuu loistavasti tuossa smashissa. Pallo kuolee hiirinikkiin ja lähtee 4-8. Pyörimään lattialla. Mahdoton pallo palauttaa. Ja oliko sitten, että se tuomittiin vääräksi vielä. Down. Ja uudelleen helppo virhe 5-8. Kantralle. El Hammamin syöttämä pallo liikenteeseen. Nyt mennään tilanteessa 5-8. Kolmen pisteen päässä vielä Kantra otteluvoitossa, nyt enää kahden pisteen päässä. 9-5. Kantra etenemässä finaaliin, johtaa erissä 2-0. Down. Ja sitten El Hammamilta helppo virhe. 10-5, match ball. 5 match balls for Kantra. Is he going to be the first finalist in Softcore Finnish Open 2015? Match to Mr. Kantra. 3-love. Rafael Kantra, Germany, to Softcore Finnish Open final. Sitten lähdetään juomaan.